se on mun maailma, se mitä mä osaan, mistä mä tykkään. Se on oikeastaan kosketus menneisyyteen, vuosituhansien taakse. Samalla tavalla on mua ennen lukemattomat aloittaneet päivänsä. Samoja tuoksuja, lämpöä, värejä. Sitä on käsityö parhaimmillaan. Tehdään vähän alkeellisesti, askeettisesti käsin. Niin mulle se on jollain tavalla pyhä. Vaikea kuvitella hiirikädellä tekeväni olutta. Keikkakeittäjä hän menee panimolle ja katsoo minkälainen on talon tapa ja koettaa sopeutua siihen, ja mun linja on, että tehdään sillä tavalla miten se talo haluaa olutta tehdä. Hyvä olut on raikkautta, puhtautta, tasapainoisuutta, ja se herättää kysymyksen, mistä tämä maku syntyy. Pyritään täydellisyyteen. Ehkä ei sitä saavuteta, mutta matkalla ainakin saadaan nauttia hyviä makuelämyksiä. Kaikkihan lähti pussikaljasta kalliolla, eli harrastuksesta. Ei siihen vaan ole kyllästynyt vieläkään. Matka jatkuu.